toivon, että me näen mahdollisimman erilaisia miehiä tänään. Mä toivon, että niistä olisi joku mulle se oikea. No moikka, mä oon Illu. Tuun Lohjalta ja... Harrastuksiin kuuluu, niin kun siis mä poltan myssyä kotona ja mä tykkään myös pelaa paljon, niin se niinku siihen niinku... Mä pääsen niinku sisälle siihen peliin vähän paremmin silleen. No, tää on vitu helppo peli. Vittu! Ihan vitu hyvä. Tuu! Vittu! Siis kyllä mä uskon, että meillä voisi olla Jennin kanssa paljonkin yhteistä. Jenni viettää paljon aikaa kotona. Mä oon aina kotona. Mä katsoin sen ekan bachelorin viime vuonna. Olin työttömänä. Oon sitten edelleen työtön mun. Tiedättekö, jos ihminen nukkuu, niin sille ei tapahdu mitään, mutta... Silloin kun se on hereillä, niin se saattaa saada vaikka kalaa. Jos ihminen ei niinku syö mitään, niin sillä saattaa olla nälkä. Mutta sitten kun se syö jotain, niin sillä ei ole nälkä. No siis oon mä aika sellainen kiintti jätkä loppuun, sit mulla on paljon ajatuksia. No siis mun elämäni nainen, se on sellainen, joku tekee mulle ruokaa tai ostaa. Käy mielellään töissä, koska mä en ite käy töissä, niin jostain sitä rahaa pitää saada kuitenkin. Ei se suhde muuten toiminut. Ja Jennillä on ilmeisesti ihan hyvä työ, niin kiinnostus heräs. Siis kyllä mä oon jo kuvitellut meidät yhteen Jennin kanssa. Pitää antaa varmaan vähän anteeksi, jos se toinen on ihan oma itsensä vielä, niin tiedän kyllä miltä se tuntuu. Että on itse ollut myöskin tossa paikalla. Siis mulle tuli mieleen, että nainen. Moi, mä oon Illu. No sitten mä heitin saman tien tän perinteisen. Löytyykö sulta pillu? Vaikka tyyppiltä, mitä mä normaalisti ihastuisin. No se pikku runo kehitti sulle. Alkoiko toisen? Mä tulin sut tänne pokaan, lähetäänkö yhdessä dokaan? Sulla on kyllä hyvä perhe. Okei, okay. Meet nauttimaan vähän juotavaa ja otellaan vielä myöhemmin. Tervetuloa. Mitäs vittu tää on? Ovinnari haissa loppupuu! Kato mitä jätkät, ilmaisen viinan bileet! Että, en ole ihan varma vielä, että oliko siinä sellainen kemia vai ei, mutta jäi kuitenkin sellainen olo, että pitää selvittää. Tuohan isäs syli! Joo, no mennä vaan. Mä en oikein tykännyt siitä. Se on hienoja miehiä kaikki vittu täällä on. Kaikilla on omat vahvuudet, mutta Illu voisi olla tällä hetkellä se kovin kilpakumppani. Tää on illan viimeinen ruusu tänään. Taneli. Mä haluan ehdottomasti tutustua sun enemmän ystävinä. No mitä vittua! Haista paska!